Season 4 on täällä, ja tässä tulee kaikki, mitä sun pitää tietää siitä pelistä. Peli tuli tosi paljon uusia asioita. Myöskin mä paljastan tällä videolla, koska Chapter 2 on tulossa takaisin Fortniteen. Hyvätään peliin, ja ruvetaan käymään asioita läpi. Season 4. Mielenkiintoista. Mulla on paljon paljastuksia, mulla on Chapter 2, Chapter 2 paljastus, koska se tulee. Mä kerron kaiken, mitä on tullut Season 4 tällä videolla. Mä näytän mapin, mä näytän uusia juttuja ja katsotaan. Ei ollut kueta ollenkaan, tää tuli niin aikaisin, että jengi ei ole kuessa. Mutta kaikki näytetään nyt tässä teille heti. Muistakaa käyttää koodia Simbadge shopissa. S-imbadge. Miksei mun mappi toimi? Ei kun niin, mullahan on ihan eri asetukset täällä. Mistä näkyy mappi? Täältä näkyy mappi. Mennään ensimmäisenä vaikka tänne. No niin, se selittää. Okei, mä kerron ensimmäisen jutun teille nytte, joka liittyy mun käyttäjään. Ja se on se, että mun käyttäjä on vissiin häkätty S-imbadge-käyttäjä. 100% varmuutta ei ole, mutta mä en pysty kirjautumaan, jonka takia mä oon mun toisella käyttäjällä tällä hetkellä. Ja Epicin kanssa on nyt selvittelyssä, että mikä siinä mun käyttäjässä on. Mutta mä en pysty kirjautumaan, mä en pysty palauttamaan mun salasanaa. Enkä mitään, ja nyt mä oon tehnyt sinne hirveet selvitykset. Ja sen takia tää striimi tuli puoli tuntia myöhässä siitä, koska noi servut aukes, koska mut vaan niinku yksinkertaisesti mä en päässyt mun epikkiin sisälle. Ja nyt mun pitäis sitten Ei. Tää on ihan väärät asetukset tässä käyttäjässä, mut mä en nyt sille voi mitään vielä. Okei. Nyt mulla on jo tää uusi SMG vai? Pistooli. Okei, se on pistooli. Mistä mä otan hakun käteen? Nää on niin väärissä asetuksissa, ettei mitään rajaa. Mut joo, uusi season tuli puoli tuntia sitten vähän päälle, niin pääsin. Oh my god. Meillä on bursti. Vitsi, kun tää on niin oudot asetukset oikeesti. Ihan sairaan oudot asetukset. Toi tosta noin. Dual SMG. Oh my god. Ai niin, toi on toi bot. Oh my god. Nää dualit on ihan hullut. Oh my god. Siis kaikki on niin väärin tässä. Mut bursti. Kattokaa nyt. Bursti. Oh my damn god. Ei tosta editoikkaan. Bursti takas, se on best. Se on best, mitä ikinä on ollut. Ihanaa. Vitsi, kun nää asetukset on niin väärin. Mä saan niinku editoitua esimerkiksi. Mistä edittää? G-stä. Se on niin väärä. Kattokaa tätä. Tää on ihan käsittämättömän hyvä tää. Nää duali SMG on ihan crazy. Tää uusi shotgun. Miltä tää tuntuu? Miltä tää tuntuu? Okei. En mä revaa sua. Mitä ihme? Oh my god, täällä on kultaset nää. Älä jaksa. Pääseks kattoo? Okei, tossa tulee varoituksen sana. Eteenpäin. Autot on ainakin vielä jotenkute, mut kuin hyvin. Katsotaan. Reloadiin tulossa soolopelimuoto, sitä kehitellään. Ja varmaan myöskin Reload Ranked on tulossa. Elikkä Reload Ranked tulossa Fortniteen. Joka on aika kova juttu mun mielestä. Todella jännä. Ranked pelimuoto ja ehkä soolo. Mä en tiedä miten se soolo voisi toimia. Juna on takaisin niinku epäiltiin. Juna on takaisin. Näittekö? Mä oon meinaa aina tykännyt tosta junasta. Siis kattokaa nää aseet. Nää on ihan crazy. Ihan crazy hyvät. Otetaan tästä heti voitto. Marvel Season. Tässä näette uusia aseita. Disney Collabei on tulossa. Disney koko vööri tulee vasta 2026. Ja sitten ehkä se yksi tärkeimpi, mitä moni haluu kuulla. Koska Fortnite OG Chapter 2 tulee. Fortnite OG Chapter 2. Huhuja liikkuu, että
marraskuun toinen päivä tulisi chapter 2 takaisin. Elikkä Midas ja kaikki, niin tulisi tällä hetkellä, epäilykset on, että marraskuun toinen päivä. Tällä hetkellä seasonista tosi hyvät fiilikset. Täällä on hyviä uusia paikkoja, mutta mä en oo päässyt kyllä nyt tutustumaan tähän liikaa, kun nämä asetukset on niin pienessä. Jos joku ei vielä kuulu, niin meikäläinen siis vissiin on häkätty. Mä pelaan nyt mun tokalla käyttäjällä. Armored Wallsit tuolla, kattokaa. Ai jesu, 2500 on tossa. Sitten yksi ikävimmistä uutista, joka mun mielestä saattaa olla asia, joka... Vitsi, kun tää senssi on niin väärä. Asia, joka saattaa pilata koko Fortnitein. Ja se asia on se, että tästä lähtien, tää on ensimmäinen season nyt, jolloin Battle Pass-skinit ei oo enää. Siis niinku, että ne saattaa tulla shoppiin myöhemmin myyntiin. Elikkä Battle Pass-skinit, koska nyt tähän asti, niin kaikki Battle Pass-skinit on ollut... Tää on Striker AR nimellä. No! Huh? Mitä? Exclusive. Kiitos. Niin tästä lähin enää... Mä en kyllä halua tätä, kun se on Striker AR nimellä. Mut tästä lähtien niin Battle Pass skinit voi tulla shoppiin seasonin jälkeen. Elikkä ne ei enää oo eksklusiivisia. Joka mun mielestä on ihan hirveä uutinen. Kattokaa tätä. Mikä tää on? What the hell? Se on iso L. Siis miettikää nyt, sä ostat Battle Passin, grindaat sen passin läpi ja sit joku menee ja ostaa shopista sen saman. Ja se siis on nytten tullut. Eli se tällä seasonilla jo. Niin toisaan mut miettii, että haluanko mä edes ostaa koko Battle Passia, koska jos mä tykkään vaikka yhdestä skinistä sieltä, niin ehkä mä odotan hetken aikaa, että se tulee shoppiin ja sit ostan pelkästään sen skini. Niin kun tosta toi ottaa koko Battle Passin idean pois. Ja ne Battle Passit, jotka on aikaisemmin ollut, niin niitä skinejä ei tule vieläkään, joka on siis hyvä asia. Miettikää, kun yhtäkkiä joku Red Knight tai joku tulisi shoppi, ei Red Knight, kun toi vaikka Dark Voyager. Mä en niinku ymmärrä. Mutta siis vanhat Battle Pass-skinit ei oo tulossa koskaan shoppi. Ui jumaa. Mitä? Armkannos Rocket Salvo. Mitä? Puton. Okei, tää on crazy. Hieno. Joo, toi Battle Pass juttu on kyllä niinku ihmeellisin juttu mitä on ja mä en vaan yksinkertaisesti mä en pysty ymmärtämään, että mikä siinä on ollut se ratkaisu. Halutaan tehdä vissiin varmaan vaan lisää rahaa tai jotain, mutta se on kyllä iso L. Isoin L, mitä Fortti on ikinä ottanut. Kattokaa kun mä otan to. Tällä uudella. Kattokaa. Oh my god, tuolla osuu hyvin. Mitä? Näittekö te? Oh my god, tällä osuu ihan liian hyvin. What? No kauas ei näköjään osu. 25. Oh my god! Tää on ihan crazy ase. Mitä? Oh my days. Mä sain jonkun. Oh my. Täällä oli kaksi näin. What? Mitkä mulla nyt on? 4 jäljellä. What? 3 jäljellä. Siis tää on ihan hullu nää hanskat. Mitä? Missä nää vikat nyt on? Ei tarvis muuta kuin ne jetpackit ja nää samaan aikaan kantoa ja se ois sit siin. Tos menee yksi. Kattokaa nyt miten nää osuu. Se on siinä. Noin. Medaljongit, niin mä katon ne kohta. Doomspot, Chipon medal. Okei.
Mysteria stealth. When crouching activate cloaking. Cloaking ends when ending crouch or attacking. You can sipon on eliminations. Elikkä näin niin... Hetkinen. Näettekö te tän? Onko tässä nyt taas sit mitään järkeä? Meikäläinen on steltti. Okei, se loppuu jossain vaiheessa. Okei. Missä tää nyt olis tää tyyppi? Otan sen niin noilla hanskoilla. Tuolla. Näittekö? Ei se ei riittä. Kantanut tonne asti. Se ei kantanut. Siis nää on ihan käsittämättömät nää kaikki jutut tässä. Tää tähtäys ei oo niin helppo niinku näin kauan. Okei, sitten tää toinen. Ja kattokaa, kuollu on. Yksenä. Sosi! Ei! Ja viimeinen. Ja sieltä! Oh my god. Siis noi hanskat on ihan crazy. Mut toi oli crazy. Ländetään sitten vielä vaikka tonne Doomstudiin. Ei, Fall Guys lähti. Valitettavasti Fall Guys lähti tosta paikoilta. Mutta tää on Marvel Season, eli Marvel juttuja. Mikä tolla on? No! Tuolla on toi kilpi. Miten tästä? Mitä tässä tapahtuu? Au! Noin! Nyt me saatiin toi kilpikin ekaa kertaa. War Machine autoturret. Okei, tää on niinku... Ei oo todellista. Block, throw, charge. Okei. Otan nyt autoturretti. Näin. Oh my god. Älä ammu mua. Älkää ampuko mua. No. Ei päässy millään enää pakoon. Vitsi toi oli sairas. Toi oli niin sairas toi hanskat ja kaikki. No. Hei, kiitos kun katsoit videon. Muista laittaa kanava tilaukseen. Lisää Season 4 videoita tulossa. Nähdään seuraavassa videossa. Uusi Doombrella. On aika hieno.